Saavuin juuri Liminkaan taideresidenssiin ja mä oon täällä nyt seuraavan viikon ja otin ihan älyttömän paljon mukaan kaikkia taidetarvikkeita, niin nyt mä näytän, että mitä kaikkea mä otin. Läjä. Ensin läppäri. Mulla ei ole omaa, joten käytän kumppanini vanhaa. Kiitos vaan. Vesivärit. En osannut päättää kumman otan, niin otin molemmat. Luonnosvihkoja. Mun on aina pakko olla tosi monta luonnosvihkoa, koska joihinkin mä teen pelkkää paskaa ja joihinkin mä sit oikeasti yritän luonnostella jotain. Tusseja, nää on mun lempitussit. Sä tiedät minkälaisia ne on. Nää on tommosia hienostelu Copic-markkereita. Tämmösiä peittolakkoja tai guassia, jos tarvii, ja mustetta. Pastelliituja, muistilappuja, jos suunnittelemaan lähden. Viivotin, jos viivailemaan lähden. Yliviivaustussi, jos suunnittelemaan. By the way, mä en nyt aion näyttää mitään mun vaatteita tai mitään, koska ei ketään kiinnosta. Erilaisia lyykyniä, puuvärikyniä myöskin. Peruspenaali. Mulla on ollut tää penaali jostain lukiosta asti, niin sen takia se on paskainen. Täällä on tärkeää. Ei ole Hesburgerin sponssaama. Täällä on ne mun sarjakuvan sivut, joita mä aion täällä residenssissä työstää. Esimerkiksi, viivotin, jos viivailemaan. Lisää tusseja. Nämä on pelkästään harmaan sävyissä. Yksittäinen piirtoterä. Vesiväripaperia. Lisää paperia. Valopöytä, tämmönen A4-kokoinen valopöytä, siis suosittelen, on muuttanut mun elämän. Vielä yksi vihko. Tässä on tosi hienoja tarroja, katsokaa. Katsokaa. A3-paperia, koska mulla ei itse asiassa ole niin kun, siihen sarjakuvaan varten piirtopaperia A4-kossa, koska unohdin ostaa sitä, joten A3 ja sit mä Gorilla Style leikkaan ne puoliksi. En mä tiedä tarviiks näitä, mutta mä otin siis mun käyntikortteja mukaan, jos jotakuta kiinnostaa. Tän hetken lempparit, tämmöisiä paint-markkereita. Tykkään tosi paljon käyttää noiden alkoholimarkkereiden kanssa. Erilaisia siveltimiä. Sitten, koska me tehdään täällä residenssin aikana yhteinen zine, niin mä otin tällaisia kirjainleimasimia mukaan. Ne ovat täällä selvästi puskassa. Mutta niillä voi sitten kivasti sineen jotain puuhailla. Tuliterä, paletti vesiväreillä ja musteilla. Sitten lopuksi kehotettiin, että jos on jotain omia tämmöisiä pikkumyytäviä, niin otin sitten muutamia tarroja, mitä olen tehnyt. Ja löytyyhän täältä pari sarjakuvaakin. Tällaisia olen joskus tehnyt. Mä siis oon nyt aikaisemmin tehnyt mun nykyistä sarjakuvaa musteella ja sitten puuväreillä, mutta tämän residenssin aikana mun tavoite on kokeilla mahdollisimman paljon kaikkea eri juttuja ja ottaa tästä ajasta kunnolla irti se, että olen täällä tekemässä taidetta enkä ole puhelimella. Joo. Varmaan jäi jotain.